Ja morjesta vaan kaikille. Se olisi Big Mope täällä. Ja tänään me pelataan OP Skywarsia Pärinäcraftin servulla. Joo. Ja jos joku ei tiedä mikä on OP Skywars, niin se on Skywars, joka on, jossa on ihan sairaan OP-kamat. Se ainakin yleensä sä saat ainakin timumiekka. Ainakin timumiekka tulee jostain sun saaresta. Yleensä. Ei aina, mutta yleensä. Niin. Ja kun vaan mennä peliin. Mitä menettääks tässä HP:ta? Tää on erikoista. Joo, mennään peliin. Nyt ei nyt. Joo. Ja yksi asia on yhdestä videosta mä luin kommentin. Sen kommentin kirjoitti yksi aika ärsyttävä jätkä. Niin jos sä tulet valittaa mun kanavalle, että sä oot ihan helkutin paska, niin miksi sä tuut sanomaan sitä mulle? Ja sä syytät mua ihan turhaa jostain matkimisesta. Mitä mä susta oon mukaan matkinut? Sitäkö, että mä pelaan Minecraftia? Sä matkit. No. Joo. No milloin tää peli alkaa? Mulla menee kaikki. Joo. Tää peli pitäisi ihan just alkaa. 60 sekkaa, no ei ala ihan just. 1 minuutti. Ihan turhaa, 1 minuutti menee tässä. Mikä moppi? Ei tää on tää moppi. Tää on ihan helkutin iso moppi. Tää on ihan liian iso moppi. Mä en tykkää tästä mopista, kun tää on näin iso. Hei juu. Noniin, opoltakin. Joo. Mä en edes muista mitä armoria mä sain. Tommosta. Joo. Kaikki vaan pois. Ja pistetään armorit päälle. 21 kultaomenaa. Kultaista omenaa 21. Oh yeah. Ja pistetään armorit päälle. En mä tätä halunnut, kun tähän. No paljon parempi. Ei paljon parempi, mutta puoli HP parempi. Heh. Mitä mulla on? Mulla on slownnessia, poisonia ja weaknessia. Yes. Hyväthän ne. Ja sieltä tulee ensimmäinen jätkä meitä kohti. Joo. Heitetään sitä lumipalloa. Lol. Varo. Julia. Tyttö. Eikä kukaan huomakaan, että mä menen tässä. No, kukaan ei huomannut. Ehkä. Kai nyt joku huomasi, mutta ei mitään tiputtaa mua. Miksi mä otin ton levyn? En itekään enää tiedä. Joo. Pistetään toi levy pois, en tarvii niitä. Mä en edes tiedä mitä tässä servussa voi tehdä noin levyllä. Ei kai mitään. Tää on tämmönen erikoisempi juttu. Noin. Tämä turvallisempi tästä. Noin. Nyt.
Missä se olisi meidän seuraava uhrimme? Tuolla ehkä. Joo, just siinä. Mitä mies? Tai nainen, te. No, ja tämmönen. Turvallisuus on aina tärkeintä. He. Moro, Steve. Hyppää tänne vaan, niin saat maistaa. No et kai se tänne tuu. Nössöp. Nössöp. Voinko mä vähän nössöp? Heh. Oi, en oo nössöp. Ei! Sekin taas tippuu. Vai tippuko? Ei tippunut. Joku tippu. Eikö tippunut? Oi saatana. Eikö? Ei! God damn it! Ei! Uusi peli. Ei, tää on tää pokepallo. Se alkoi heti kun mä tulin tähän. Joo, mä oon kuollut. Testin taas ihan hirveen nopo. No joo. Mä arvasin, että mä kuolen, kun mä en edes huomannut, että se alkoi. Se alkoi niinku sekunnissa. Heti kun mä tulin, niin pallo alkoi. No ei. Tästä tää nyt on. Tää ei oo yhtään OP. Enkä mä saanut miakkaa. No puumiakka. No tällä mä teen ihan sairasta, kun joku saa Timo miakka. Mä kuule tapoin puumiakalla. Joo. Enkä tapaa, joo. En huomannutkaan. Tyhmä minä. Missä ne voi... Noniin. Ja no. Huono armori. Hyvä miakka. Mulla on huono armori. No miten sä tiput? Miten? Erikoista. Joku pisti musaa. Kova. Jee, saatiin blokkeja ja kaikkea kivaa. Siellä tapellaan hyvä. Se on hyvä, että tavallaan. Mitä meillä on? Slowness, weakness, slowness, poison. Hyvä. Mä nyt on niskaan. Toivottavasti mä en kuole. Ei. Tää ei voi mennä näin. Ei käy. Eikä. Uusi peli. Nyt ärsyttää. God damn it. No ei tolle voinut mitään. Mä aloin kattoo jotain mun inventoriini.
Yritin heittää sitä potioni, mutta ei kun mä katon nyt inventoriin, niin mä kun samalla tästä tipun jo. Loppe. Hei. Oh. Joo, mä sain tän surkeen saaren. Tässä saaressa ei ole sitä alapaikkaa, niin kuin näette tuolla. Varmaan kaikki näkyy. Tuolla. Nyt on pakko nähdä. Jos ette näe, niin ootte se on. Ja... Jo, noin. Sitten oli jotain. Tässäkään ei mitään hyödyllistä. Ei mitään kovin hyödyllistä. Ei oliks tossa kengät? Ei. Olisi kiva saada chestplate kengät. Tilauksesta. Timumiakka. Ei se ole timumiakka, vaan voidaan tehdä timumiakka. Saatiin tämmöset kengät. Pistetään tämmöset. Sitten tää päälle ja tää päälle. Ja nyt kukaan ei sitten puttaa meitä, kun me tehdään timumiakkaa. No, ja... No tossa oli crafting table. En huomannut sitä. Pistetään nää potionit tälleen ja sitten tää vaikka niin. Tälleen. Tässä on fitnessi, slowness. Mikä tää on? Fitness. Hetkone, mikä tää on? Regeneration. Slowness, weakness. Okei, tää on parempi. Ja... Noin. Me ollaan nyt valmiita hyökkäämään. Jes, sinne niin. Mä tiputtaa ton. No, se tippuu ihan itsestä. Rakku PvP. Ja kukasto. Ai jauta, pistetään vettä. Tää vettä. Tää on vielä vähän parempi semmonen vesipaikka. Toi vesi häiritsee juoksemista. No. Tässä eteen. Mä oon ihan varma, että toi hyökkää ihan kautta. Pistetään uudet vetet. Pistetään uudet vetet. Fitness ja regeneration. Mä oon tässä ja sit huomannut. Lol. No, täällä ei mitään mahdollista. No. Saanko mä sen chestplatein? Hyvä saan. Yes. No elää heitä sitä chestplatea pois, vaan ota se. No. Onko se mitään muuta parempaa? Ei ollut. Työnnetään meidän turhat kamat tänne. Kaikki turha pois. TNTtä ei varmaan tarvita. Joo, regeneraatioista tää toho. Toi toho. No. Me ollaan valmiita. Joo, poimin nekin siitä. No okei, ne ei haittaa kovin paljon. Oliko sä ottanut kaikki kiva? No,
No tää jätkä ei ottanut melkein mitään semmoista hyödyllistä. Se on meikäpäs toi. Joo, mennään tonne. Mitä sä teet siellä? Mä yritän puhua mahdollisimman paljon. Tässä on vähän vaikea keskittyä. No niin. Moi moi! Voitiks mä? Mitä? Sait sä muka siitä vedestä kiinni? Et varmana voinut saada. Mistä vedestä? Ai sä sait siitä kiinni. No moro. Heh. Moro. Yritän vielä kivasti ampua sua tästä. Pum! Ja siinä oli GG-peli, good game. Yes. Yksi vielä. Pistä. Joo. Yksi vielä. Joo. Ei keskittyä. Tiimi. Mäkkö. No siinä on Masterin matkia ja Master MC PvP. Mä en aio tiimaa sunkaan. Mut mä sanon ok. Mut mä petän! Tai no riippuu. Tai no en mä tiimaa. En tiimaa. Koska mä en halua tiimaa kenenkään. Sitten on koko ajan semmonen olo, että kun mä rakennan tota siltaa, niin se tulee mun selästä ja tiputtaa mut. No, sä petit mut. Sinä kakkeli. No. Mikä? Yksi vielä. Mä tiesin, että se tekee tolleen. Mä tiesin tossa mapis melkein joka ikinen tiimi, joka tekee tällä. Voi olla mun kai tiimi! Left the game. Ai sekin kuoli! Mitä? Tapoiks mä se? Hetkonen. No siinä näyttänyt lopun. Sitten kun on hävimässä, sitten kun tietää, että sulla no niin nyt mulla on puoli HP. Mulla on puoli HP, niin just silloin leftaa. Kill. Edge kill. Joo. Edge killi. Alojumappi. Ei.
Welcome to Ei us. nyt. See you next time. Ei nyt. No mulla alkoi tässä yksi peli nimeltään Osu. Yhtäkkiä jotenkin mä onnistuin painaa sitä, niin se alkoi siinä. Jos kuulitte semmosen äänen kuin Welcome to us. Niin, se oli se Osu-peli. Osu siihen! Joo. Otetaan nää kaikki kamaa. Hetkonen, pistetään tää päälle. Joo. Timu chestplate. Ei kannata tästä. 41 kultaista omenaa. Mukavaa hei. Täydellistä. Miten mä tipuin? Miten mä tipuin? Oliks mulla ei ollut? Miten mä tipuin? Yksi matsi vielä. Mä en ennen lopeta tätä mun osaa, kunnes mä oon tehnyt jotain järkevääkin matseissa. Silleen, että tipun itsestään silleen, että Sifte pettää ja sitten mä aion tippua. Kun se on tyyppi, no mulla ei ollut mitään mukavaa. Kaikki. Joku olisi tiputtanut minut sieltä just nyt takaisin. Se saadaan tämmönen. Joo, ei oo muuta parempaa. No. Ja tää timumiakko. Mä oon kuule sunkaan kuule ihana tiimi. Heh. Mä en aio sunkaan tiimi olla. Sä oot liian outo. Mitä sä teet? Heh, se tippuu. Loin. Ja nyt sä yrität tiputtaa minutkin tästä samalla. Mutta minua et tiputa ikinä! No. Mä sanoin, että minua et tiputa ikinä. Sitten kun minä niin sanoin, niin sanon. Hyvä, sä oot laittanut tähän vedenkin, ettei kukaan tuu tippua. Pistetään musiikkia kuule. Ai siksi nää levyt on täällä, ai jahaa. Nyt mä vasta tajusin, mä oon tyhmä. Tulkaa vaan sieltä takaa, että pääsitte ton jätkän selkään. Tapella sitä vastaan. Tää musiikki häiritsee mua. Miks mä pistin sen? En tiedä. Oh, jaha. You fucking noob. Mut harpuke, mutta mukaan.
Kato sinne. Tää on niin kiva. No toi oli aika hyvä, hei. Toi on sitä jotain, hei. Nyt, sä oot uhri. Keke. Jep. Noniin. Ja ei kun vaan muuta, että kiitos kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Se oli Big Muppe täällä. Seurisi nyt, moro!